saatas aaveita videolla. Se olisi magiaa. Tuo tuoli näyttää vielä vähän kuumemmalta, mutta siinä on toki... on istunut silloin. Tulin tähän vähän kiertelemään hotelliympäristöä ja katselemaan maisemia, niin ei ollenkaan huono. Onko kuolema ollut luonnollinen? Mulla on huone tässä vanhalla puolella, mikä on aikoinaan toiminut sairaalan henkilökunnan majoitustiloina. Ja siellä on huone 108 erityisesti. Tuossa on tapahtunut poissamenoja. Siellä on asiakkaat valitellut epämieluisesta tunnelmasta tässä huoneessa. Henkilökunta on sitten yrittänyt siinä viettää yötä, niin on ollut kaikenlaista tapahtumaa ja on semmoinen tunne, että siellä ei olla yksin tai kaksinossa ollaan kahdestaan. Ja tällainen hotelli tällä kertaa ja tää sijaitsee täällä Oulussa, Oulujoen varrella. Tosiaan vähän kuvailen tätä paikkaa tässä ympäriinsä ja tuosta käytävällä, mitä luin, tai netistä löytyi sitten tämän kirjan lisäksi, mistä ammesin tietoa tähän tutkimukseen, niin tuossa kerrottiin, että siinä olisi nähty menevä miehen hahmo. Mulla olisi droneekin nyt mukana, mutta en tiedä. Kaivokista laukusta tähän vielä kerkeäisi toki. Ennen pimeää tässä vähän kuvailla. Ja käydään kattoo, miltä tää näyttää. Täällä tosiaan kans joku kokki on nähnyt aikoina hahmon tulevan joesta. Miten se olikaan, mutta kirjassa oli tarina ainakin, mitä luin. Toivotaan, että tämä yönä saatais jälleen kerran taas hyvää materiaalia paikan hengistä ja kummituksista ja muista entiteeteistä, mitä ikinä löytyykö. Käyväs kattoo, minkälainen paikka täällä on. Vedestä sanotaan, että se on sähkön lisäksi toinen elementti, mikä antaa hengille tosiaan voimaa sitten kerätä niin paljon itseänsä, että pystyy jopa vaikka näyttäytymään. Tulin tähän vähän kiertelemään hotelliympäristöä ja katselemaan maisemia, niin ei ollenkaan huono. Tänne voi tosiaan tulla ihan hyvillä mieli jokainen yöpymää, mutta ei välttämättä tähän huoneeseen 108, mitä mä tänä yönä tutkin. Mutta muuten tässä hotellissa on ihan yhtä rauhallista kuin missä tahansa muuallakin. Itse uskon, tai tiedän, että henkiä löytyy aika monestakin paikkaa, yllättävistä paikoista. Niin kuin äsken sanoin tuossa, että vesistö antaa paljon virtaa hengille ja voimaa näyttäytyä, keräävät sitä energiaa.
Ja tosiaan tämän yön tutkimuskohteena meillä on tää hotelli Lasaretti täällä Oulussa. Hieno paikka. Vanha historia. Taidehotelli. Mielenkiintoinen nähtävyys. Tai yöpymispaikka, kun Ouluun tuutte. Ja katsotaan mitä tänä yönä selviää tästä tosiaan. Huoneesta 108, mihin mä keskityn tänä iltana. Erityisesti tutkinnon. Mutta jos tosiaan tykkäätte tästä videosta, tykkäätte mun videoista, kummitukset, aaveet, kaikki yliluonnollinen, historialliset paikat kiinnostaa, niin ottakaa ihmeessä kanava tilaukseen, kommentoikaa tätä videota, pistäkää like, jakakaa videoita. Teen näitä tosiaan tasaiseen tahtiin, tai voisiko sanoa, että kiihtyvää tahtia toivottavasti. Videot paranee kerta kerralta ja jokainen käynti on paikassa aina yksilöllinen tai uniikki. Että harvo on kahta samanlaista tutkimuskertaa samassakaan paikkaa. Ja tosiaan paljon pyrin kiertelemään ihan ympäri Suomea ja tutkimaan näitä kummitustarinoita ja etsimään aaveita itse. Ja nyt mä tosiaan äsken vein tuonne huoneeseen 106 tavarani ja sitten kävin vähän kuolemassa tässä ulkopuolella hotellia ja käydään nyt tuossa eka kertaa huoneessa 108. Minkälainen ilmapiiri siinä on. Aistitaan vähän fiilistä. Jos täällä jotakin henkiä meidän kanssa on, niin kommentoikaa rohkeasti ja puhukaa. Mikä huone tässä tosiaan on tässä? Mulla on 106 huone tässä. Tämä. No käypäs vielä ennen kuin mennään näyttää tuon 108, niin esitellään vähän tuohon 106 sitten minkälainen huone. Tosiaan otin tuossa valvontakamerasettiä vähän mukaan ja laukussa tavaraa, tietokone, laukkua ja tässä on kaiutinta, mikä pitäisi poistaa Kohinan Ghostboxista. Reput on täynnä laitteita tuossa. Ja tosiaan tässä on tää Hotellien henget-kirja, mistä itse olen ammentanut näistä hotelleista, mitä tähän asti tutkinut, niin tietoa. Ja tavoite on käydä tuon kirjan kaikki 10 hotellia läpi. Ja tuossa kirjassa, ja niitä löytyy toki sitten ympäri Suomea muitakin hotelleja, missä kummittelut ei tuossa kirjassa ole. Mutta joo, nyt käydään tuossa huoneessa 108. Ja jos mä oon oikeassa, niin tuossa on niinku sähkökeskus. Samaten oli Kokkolassa. Seuraava huoneella aktiivinen huone, se Helsingin huone. Niin siinä oli sähkökaappi vieressä. Ja niin kuin tuolla pihalla kuvailin, sanoin, että virtaava vesi ja sähkö. Tällaiset antaa hengille virtaa. Käydäänpäs tässä huoneessa.
No huhhuh. Onko täällä jotakin henkiä paikalla? Ilmapiiri oli jotenkin mielenkiintoinen tässä huoneessa. Onko täällä henkiä? Haluaako joku kommentoida mulle? Näyttäytyä. Mä tuun tähän kohta virittelemään laitteita vähän. Istutaan tässä. Kuka tänne huoneeseen on menehtynyt? Miksi täällä huoneessa on semmoinen ilmapiiri, ettei ole yksin? Kuka täällä on? Liikkunut. Onko se talonmiehen henki, jota sanotaan nukuttajaksi? Unohdin sen jälkimmäisen nimen, mutta selvitän sen tuosta kirjasta ja liitän tähän videoon. Mä toivoisin, että te tänä yönä näyttäydytte meille täällä rohkeasti, juttelette. Toivon, että saadaan hyvää kontenttia tästä paikasta. Hyvää videota. Ja rohkeasti tuutte ja juttelette. Joo, mutta mä käyn tuossa vähän se kiertämässä vielä hotellin muita tiloja, yleisiä tiloja tässä. Ja viritellään tänne sitten vähän kameraa ja muuta paikalle. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tää on ihan kiva huone, 108 kuitenkin. Tulkaa tähän yötä, jos rohkeus riittää. Katsotaan minkälaista materiaalia itse saan tänä yönä ja toivon, että tulee jotain kontenttia taas video. Niin yleensä niitä aina jotakin löytyy jälkeenpäin. EVP ja muita, jos ei paikan päällä hirveästi satu, mutta katsotaan nyt minkälainen ilmapiiri tässä on tänään. Käydään katsoa mitä täältä päädystä sitten löytyy. Tämä mies oli nukuttaja näyhä, mistä puhuin tuolla talonmies oli. Nukuttaja näyhän kabinetti. En usko, että siihen on syytä mennä. Täällä löytyy Johan Näyhä, Oulun lääninsairaalan vahtimestari. Lääninsairaala on tosiaan nukuttaja tämä. Hissiä löytyy.
kunnolla kunnossa, niin kävisi tuossa kuntoiluhuoneessa vähän treenailemassa, mutta tosiaan se verenmyrkytys itsellä oli aika paha ja olin tuossa 10 päivää maaliskuussa sairaalassa sen takia. Nyt rupeaa pikkuhiljaa kuntoutumaan ja pääsemään taas tähän tutkimukseen touhuun kiinni. Jaksaa tehdä videoita. Käypäs täältä tosiaan kuvailemassa tuo tässä tosiaan kun Suomi 24 luotettavat sivustot kertoo, että tässä olisi jotkut ihmiset nähnyt tosiaan miehen kävelevä, joka ei tästä maailmasta ollut. Hienot tilat täällä hotellissa on kyllä. Osaako joku sanoa mikä tuo valo, mikä tuo flyygelin alla vilkkuu? En tiedä mikä sen tarkoitus on. Mutta hienot paikat täällä on jo. Viihtyisen näköinen hotelli kaiken puolin. Matkailkaa ihmiset Suomessa, hyödyntäkää paikallisia palveluja ja kun käytte matkustelemassa, niin menkää ihmeessä näihin hotelleihin. Meillä järjestetään juhlat 10 hengen illasta 300 hengen tilaisuuksia. Täällä tosiaan näitä kokoustiloja löytyy paljon ja siinä on teille vähän tietoa hotellissa sopivasti. Ei tarvitse niin paljon lukea, kun saatte tästä katsoa samalla vähän, mitä kaikkea täällä löytyy. Tämmönen. Täällä ovet aukeaa itsestään, mutta näissä on tunnistusmekanismi. Se on kyllä siistiä, kun hokeas tuolla. Tänne mennä ovet vaan muutenkin. Joo, jos tosiaan täällä on paljon henkiä meidän kanssa, niin jutelkaa meille ja näyttäytykää meille rohkeasti. On kyllä mielenkiintoinen yö varmasti tulossa ja mielenkiintoinen tutkimus. Toivottavasti videosta saadaan teille katsojille kanssa mielenkiintoinen vähintään, jos ei jännittävä, kenties pelottava. Itseään vähän kuumottaa kyllä olla tuossa 108 huoneessa yksin tällä kertaa täällä tutkimassa. Mielenkiintoista tulee varmasti olemaan. Eikö ole hienon näköinen paikka? Mitä tykkäätte? Se on kyllä hienoa, että näitä kummittelevia hotelleja löytyy tästä Suomestakin aika paljon, sanoisin. Tämä on itsellä tosiaan 4. video
mitä teen. Ja ei varmaan ihan heti tämä sarja on itsellä loppumassa. Yritän varmaan tänäkin vuonna 3-4 hotellia kiertää kaikkien muiden tutkimusvideoiden lisäksi. Ensi vuonna taas jatkaa hotellikierroksia. Tämmöinen suunnitelma oli sitten ainakin. Eikä se toteudu. Joo, mennään tuohon sisälle katsomaan mitä täältä saadaan tänä yönä aikaa. Jos täällä henki on paikalla, niin kommentoikaa meille. Tää taulu eli kyllä niinkö omasta mielestä hieman jotenkin häiritsevä. Oletteko samaa mieltä? Mielenkiintoinen. No niin. Ei mitään, ruvetaan tässä virittelemään vähän tavaroita paikolle tuon 108 päästään tutkimaan kunnolla, mitä täältä löytyy. Käydään virittää tosiaan tähän 108 huoneeseen näitä laitteita. Tosiaan tää 108 huoneen sängyllä mä laitan remporin, mikä reagoi kosketukseen, ja sitten tämmönen laite, mikä reagoi tärinää ja kaikki ääni. Kuulee niin sellaisia ääniä, mitä ihmiskorva ei kuule. Kamera välttämättä. Mut joo. Pannaan tästä vähän verhoa kiinni tästä 108 huoneestakin. Hetkessä mä laitan tosiaan valvontakamera setin tähän huoneen pöydälle. Tai 108 huone. Jos tänne henkiä on meidän kanssa paikalla, niin jutelkaa, näyttäytykää meille. Haluaisin nyt selvittää, kuka tämä huoneessa on menettynyt. Olisi mukana myös Kinect-kamera, ja on tietokoneekin kokeilla. Ehkä sitä käyttää tänä yönä jossain välissä. Mä toivotan tosiaan, että tämä olisi mielenkiintoinen tutkimus. Mielenkiintoista materiaalia saataisiin näin päin pois. Se on tosiaan siinä on yksi kamera kuvaa tuohon. Ja sinne saatiin jo kuva sitten. Tässä äsken vähän näitä kameroita viritteli. Oli mielenkiintoinen. Tuossa mä otin tämän triggeris vielä tämän kissan, ollut mukana tuossa valvontakameran laukussa. Siirsin sen tähän laitteiden keskelle, niin tää rempori reagoi mulla näin kaukaa. Tunsin itsekin kyllä jonkun tässä olevan. Mä tosiaan ajattelin, että nyt on herkällä tuulella. Se reagoi näin läheltä, mutta olin tosiaan käsi näin kaukana, niin se piipitti. Eli joku tossa sängyllä, sanoisin, kävi jo. Tosiaan, mä oon pari kameraa tuohon saanut pelaa.
pelaaja pelaa, niin kuin näitte taas hävisi yhdestä kuva. 3 mä oon laittanut, 1 olisi vielä laukus. Tää on monesti, jos on tämmönen aktiivinen paikka, niin nämä henget häiritsee täällä sitten sähkölaitteiden toimintaa ja kuvaamista ja tämmöistä. Tosiaan nyt ollaan Oulussa Hotelli Lasaretissa. Hotelli Lasaretti löytyy muun muassa tästä Hotellien Henget-kirjasta. Mä luen teille sieltä täältä pientä pätkää, en rupea plagioimaan koko kirjan tekstiä teille. Saatte itse kirjan nostaa. Ja tosiaan täältä löytyy paljon tarinaa. Tosiaan, mitäs tästä aloitettaisiin? Tää on ollut vanha Oulun lääninsairaala ja luonnon kauniilla Lasaretin saarella Oulunjoen rannalla sijaitsee hotelli, jonka rakennukset ovat nähneet aikojen saatossa monenmoisia kohtaloita ja historian vaiheita. 1600-luvulla Lasaretin saari oli tärkeä lohen nousu, tervakaupan ja elinkeinoelämän aitiopaikka. Aiemmin nimet Rysänsaari, Polttimosaari ja Maaherransaari kertovat vaihtuneista aktiviteeteista. Alueella on pantu olutta, poltettu viinaa ja hallittu lääni. Joo, täällä on tosiaan 1800-luvun alkupuolella alkanut lääninsairaala muutti alueelle ja tuolloin toiminnassa aloittivat Oulun ensimmäinen mielisairaiden vastaanottolaitos ja kuppotautisten veneerinen hoitolaitos. Itsekin on lähihoitajakoulu, mutta käynyt yhtenä koulutuksessa, niin tämä veneerinen on ihan vieras sana. Jos osaatte neuvoa, niin kertokaa. Itse tykkään sivistyssanoista. Mut joo, tosiaan tämä hotellin kummitustarinoista sitten. Tämä on ollut sotilaskäytössä toisen maailmansodan aikana sotilassairaalana. Täällä on esimerkiksi tämmöinen pätkätarina, että eräs hotellin työntekijöistä kertoo, että salin yhteydessä olevan Amadan kabinetin ovi tuntuu monesti temppuilevan sitä, kun ei meinaa saada auki. Ja vaikuttaa siltä, että toisella puolella joku nojaisi ovesta. Silloin hän tapaa sanoa äänen, meidän Amada, pois välistä, että pääsen töihin. Sitten ovi aukeaa vaivuttaa. Stolperin sali. Sitten tosiaan tässä hotellissa on erityisesti tämä huone 108, missä ollaan tälläkin hetkellä. Ja toivon, että täältä saisin todella kovaa materiaalia. Tämä on huone 108. Niin tämä kirjankin viimeinen sivu, tai tästä on hotellista kertova viimeinen sivu. Ja onhan sitten vielä huone numero 108. Hotellin majoitustilat sijaitsevat rakennuksessa, jossa ei ole ollut potilastiloja, vaan ainoastaan henkilöstön huoneita. Mutta kuntoutuskeskuksen myötä hotellissa on toisinaan myös sattunut ihan luonnollisia ikään ja sairauteen liittyviä poismenoja, kuten huoneessa numero 108. Kyseistä huoneesta alkoi tästä tulla asiakashuomautuksia. Kesken hotellivierailujen majoittuvat halusivat vaihtaa huonetta valittain epämääräisesti oudoista äänistä, kolinoista ja vääränlaisesta tunnelmasta. Sitten myös siivoojat alkoivat vältellä huonetta. Valitusten myötä hotellin henkilökunta yöpyi huoneessa testimielessä, eikä uni tullut silmään. Oli koko ajan tunne, että seuraa on. Lopulta tilanne oli siinä pisteessä, että paikalle kutsuttiin pappi siunaamaan tilat. Enempää en paljasta tästä etukäteistietoa ja lue enemmän kirjaa. Saatte itse hankkia. Kuka täällä kummittelee? Mikä sun nimi on?
Onko kuolema ollut luonnollinen? On ollut. Näin mä kuulin ainakin. Kuulitteko te? Mutta mitä varten te olette jäänyt tähän huoneeseen kummittelemaan erityisesti? Mitä varten täällä on sellainen ilmapiiri, että tässä huoneessa ei halua hotelliasukkaat yöpyä? Mitä varten? Laitoin vähän tunnelmaa tuohon enemmän pimeä. Mulla on täälläkin yksi kamera päällä näköjään. Pitää olla paljon kuvaamassa kerralla. Saa materiaalia enemmän. Nyt. Voisiko joku tulla siis sängylle ja näyttäytyä meille? Voitko? Voitko tulla sängylle ja näyttäytyä meille? Mutta joo, mä suljen tämän boksin tässä ja kokeillaan, että saataisiko EVP-ääniä. Kokeilen jossain välissä sitten tosiaan ihan perinteiselläkin kaiuttimella vielä tuolla. Mutta joo, kokeillaan, jos täällä joku halusi meille jutella ja saatais vaikka EVP-ääniä. Annas tuo tallentaa tuo. Tää laite tosiaan reagoi ääniin, niin kuin huomaatte. Ja tässä tää Rembori kosketukseen. Se oli mielenkiintoinen tuossa, kun mä alussa siirsin tuon nuken tuohon triggeriksi. Rupesi soimaan todella kaukaa. Uskon, että joku muu kosketti. Mutta mä olin hetken liikkumatta. Kysytään, ketä täällä huoneessa on paikalla. Käyn sitten niin se levittää tosiaan välikäytävää, kun siellä on tosiaan nähty se noin 30-vuotias laiha mies kumisaappaissa kävelevä. Katsotaan, onko tähän tullut sitten mitään. Pitää ottaa itselle nuo. Kumisaappaat, kun lasit pää. Tässä puhuu ihan sekavia itse. Tämä juttu on toki Suomi 24, että näihin saa aina vähän varauksella suhtautua, mutta toki täällä hotellista kerrotaan ja henkilökunnan toimestakin tässä kirjassa, mistä luin teille aikaisemminkin, niin paljon kertomuksia. Mutta joo, mä luen teille tämä. Hieman alle vuosi sitten ystäväni tuli isovanhempiensa kanssa Ouluun hotelli Lasarettiin. Siellä sitten näimme parina päivänä, ja kun hotellissa on uusi ja vanha puoli, joita yhdistää lasikäytävä, ei tämä, joka on pitkä, oli ystäväni huone vanhalla puolella, missä on tällä hetkellä. Joten siellä sitten istuskelimme käytävällä. Yhtäkkiä käytävään tuli tunkkainen haju, ja edessämme seisoikin yhtäkkiä huonosti kävelevä, noin 24-30-vuotias mies, laaja kuin tikku ja silmissä utuinen, outo ja lasittunut katse. Päällä oli vanhako, suuri ruutupaita ja tummanharmaat housut sekä suuret vihreät kumisaappaat. Kaveri kohtelijana tervehti miestä, mutta eipä näyttänyt mies huomaavan. Katsotin ihmeessä, kun täysin äänettömästi ja
hankalasti kävellen mies liikkuu eteenpäin kohti lasikäytävää. Kumisaappaat hakaten maata äänettömästi. Kädessä miehellä oli pinttynyt pyyhe. Mies käveli kohti käytävälle johtavaa ovea. Ovikin avautui äänettömästi. Ja kun mies pääsi käytävälle noin puoleen väliin käveltyään, hävisi kuin tuhka tuuleen. Ovikaan ei ollut ehtinyt sulkeutua. Mitä mieltä? Itse uskon, että tarina voi olla tosi, voi olla keksitty, mutta mikä ettei, on itsekin nähnyt oikein ihmisen muotoisen aaveen parissakin paikkaa. Mutta näitä saa harvoin videolle ja kuviin. Mutta vilaukselta saattaa nähdä, tai pidemmänkin aikaa. Tätä olisi tosiaan hieno kohdata, näin selvää en ole itse kohdannut. Ja olisi hienoa, jos tämä mies tulisi tähän nyt. Kuka sä oot ollut? Mikä sun nimi on ollut? Tai minkä niminen olet? Pystytkö tulla tähän käytävälle? Liikkumaan. Olisi todella hieno, jos voisit tulla tänne. Joo, tosiaan tässä hetken käytävällä. Hetken tässä käytävällä istuskelen ja oottelen, jos tämä kummitusmies tähän saapuisi. Meen sitten jatkaa tutkimuksia ja tuo huone 108 tosiaan. Pitää ottaa selvää sitä huoneesta, mitä siellä oikein on. Onko papin siunaus auttanut? Katsotaan. Mielenkiintoinen energia siellä mielestäni edelleenkin on. Aistin. Täysin tyhjä se huone ei ole. Mutta toivotaan, että tähän tulisi kontenttia nyt ja saatais aaveita videolla. Se olisi magiaa. Sitä mä toivon, että voitte tulla ja näyttäytyä ja jutella meille. Puoli 12 kello. Niin kuin mä aina sanonut, että ei se ole merkitystä, tutkiko sä päivällä vai yöllä. Nyt on toki yöllä puoli 12. Pimeässä on se elementti on vähän jännittävämpää. Aistit on ihmisellä ehkä herkimmällä kuuloaisti ja tämmöinen, että näkö heikentyy. Kuulo sitten parantuu ja mielikuvitus laukkaa. Nyt on mä vaihtamaan uutta muistikorttia tähän GoProon ja aletaan tutkia. Ei tässä näkynyt sitä miestä. Näitä hajuja tosiaan ittikään silloin tällä tulee ja kokee jossakin paikoissa. Täällä en ole vielä haistanut. Mut joo, jatketaan tutkimuksia tässä ja toivotaan, että henget olisi oikein suosiollisia meille tänä yönä ja näyttäytyisi täällä kunnolla. Mä lähden tosiaan takaisin tuonne huoneeseen 108 tästä tukikohdasta, missä saattaa vähän rennommin. Olisi voinut tännekin laittaa valvontakamera setin, jos varmaan ehkä vivi riittänyt tuolta, mutta toisaalta pystyy siellä jälkikäteen tarkistamaan. No niin, käydäs tuossa
108 huoneessa vähän tutkimassa. Jos täällä on henkiä käytävällä, niin puhukaa meille. Onko täällä mitään tapahtunut? Onko täällä liikuteltu paikkoja? Jos katon tuossa. Tämän onko täällä? Mitä taas, onko täällä mitään EM-flugemia? Tällä taustavalo tuohon, niin näkee ehkä paremmin. Voitko tulla tähän koskettaa mun kättä? Voitko tulla ja koskettaa mun oikeaa kättä? Tässä on syvä, tässä on tuo lämpötila, että jos se tippuu vaikka yllättäen tosi paljon, niin sekin kertoo, että joku tuli lähelle. Voitko tulla tähän ja koskettaa? Mäpäs kokeilen tässä tosiaan Ghostboxia vähän se, mitä me saadaan sillä, ja poistan tekoälyllä sitten nuo kohinan, jos se kohinan poisto onnistuu. Se ei aina toki onnistu, mutta kokeillaan. Hei hei. Terve. Mikä sun nimi on? Nyt on käsittämätöntä aivan hiljasta. Miksi ette halua jutella mun kanssa? Miksi te ette juttele? Mä en pelkää teitä. Mä haluaisin, että te näyttäydytte ja juttelette rohkeasti. Ja mä haluan tutkia teitä. Minkä nimisiä täällä on? Ja kuka tää huoneeseen on menehtynyt? Tai ketä? Mitä varten te ootte niin hiljaa nyt? Pelkäät? Mitä sä pelkäät? Ei mua tarvitse pelätä. Tai jos oot paha, niin sitten ehkä. Tai mitä hyvää täällä ikinä onkaan, niin mua ei tarvitse pelätä. Haluatteko te apua? Haluatteko te, että Vesa tulisi tänne joskus? Se voisi auttaa teitä. No, mä kiitän, kun te olette vastaillut jotakin. Kiitos. Kiitos. Nyt jotain tuli. Loppua kohti tää parani. Toivotaan, että jotakin tästä saisi valmiillekin videolle sitten materiaalia tähän paikkaan. Kummituksista, haaveista, hengistä, entiteeteistä, millä nimillä te ikinä kutsutaankaan. Jotain tässä huoneessa on. En usko, että se on demoni. Mutta jotain, mikä tässä ihmisiä pelottaa.
Joku täällä on. Voitko kertoa nimesi? Sinä, joka tänne olet menehtynyt. Ootko paikalla? Mä haluaisin kovasti saada teidät videolle. Kuvattua teidät. No, mutta kiitos. Äsken tuossa Ghostboxasin loppua kohti rupesi tulemaan vastauksia. Kuulin, että joku sanoi, että pelkään. Sanoi, että minua ei tarvitse pelätä. Ei hyvin henkiä ainakaan. Mä toivon, että täällä joku tulisi ja oikein pamauttaisi vaikka ovia kunnolla, liikuttelisi. Näyttäytyisi meille. Voitko tulla täällä ja liikuttautua? No joo, kokeillaan tosiaan tätä GhostTube-sovellusta tässä. En oikein usko tähän sovellukseen itse. Mutta jos täällä jotakin henkiä on, mitkä haluaisi tämän kautta jutella meille, niin jutelkaa ihmeessä. Tuleeko täällä mitään? Missä mä oon? Voitteko kertoa? Missä minä olen? Ketä täällä on paikalla? Minkä nimisiä aaveita täällä on? Kertokaa, mä haluaisin tietää. Loukkaantunut. Ai. Onko aave, mikä täällä kummittelee, niin loukkaantunut minulle vai loukkaantunut ja menehtynyt? Kun tässä huoneessa on menehtynyt henki tai ihminen. Ja tässä on semmoinen painostava ilmapiiri täällä huoneessa. Tässä ei oikein... Mikä se on? Niin. Mikä se on se painostava ilmapiiri? Kerro mulle. Kerro. Antakaa mulle vastauksia. Ketä täällä on? Ketä täällä on paikalla? Ketä täällä on paikalla? Tää olisi mukava niin kuin SLS-kamera, mutta tästä ei ole mitään sellaisia, mitkä se oikeasti voisi piirtää. Tää piirtää paljon. No, en tiedä. Nyt ei ole piirtänyt. Tätä saattaa tosiaan ottaa tällaisista vähän se ihmisen mallisista esineistä ja sitten piirtää jotakin. Onko täällä joku? Eli niin näette, että se ottaa tuolla tämmöiset taulun kulumia tuolla noista. Tää oikea SLS-kamera lähettää niitä laserpisteitä ja se mittaa sen siitä. En tiedä, pitäisikö mun vielä kaivaa se tuolta tai tietokone tuohon esille, että saisi sen kiinni. Mutta joo, tää on tämmönen. Tää on lähinnä tämmönen, että voi kokeilla. Tätä ei ole luottamista kyllä, ei sitten yhtään. Mutta jos se vahvistaa jotakin muuta samaan aikaan koettua, niin mikä ettei.
Katsotaan, onko täällä huoneessa mitä. Tai mitään tapahtunut. Tuo tuoli näyttää vielä vähän kuumemmalta, mutta siinä on toki... On istunut silloin, että aika tarkka. Kai uskoisko. Jossain vaiheessa ostan sellaisen lämpötähystimen, millä pystyy pihalla kuvaamaan paljon. Tai pitkälle. Ulkokohteisiin aika hyvä. Mielenkiintoista naksusta kuuluu jostakin. Nyt jos videolla kuuluu joku ahvenmainen sellainen naisen ääni, olisi vähän hieno, jos se tuli. Haluaisin nähdä taas kerran ja saada sen teillekin videolle. Sen mä tiedän, että kaikki ei henkimaailmaa läheskään usko, mutta sen kun kerran kokee itse, niin asioita, mitä ei pysty selittämään millään, niin se herättää ehkä vähän ajatuksia. Osa ihmisistä kyllä löytää aina kaikelle jonkun selityksen, vaikka se ei olisikaan vedenpitävä, niin selitys löytyy ja kielletään tosiasiat monesti. Mutta joo, tosiaan tuossa käytävässä se oli nähty se mies menevän ja saanut nähdä. Jos vaikka vielä sieltä vilahtaisi kumppareja. Jätetään tosiaan tänne huoneeseen vaikka hotellisivuille pari näitä mun pätsiä. Jos ne kelepaisi jollekin. Toivotaan, että tähän videolle olisi tullut kaikkea tosi mielenkiintoista tänä yönä. Ja kiitos Hotelli Lasaretille, että mahdollistit mulle tämä tutkimuksen tänne. Olen kiitollinen ja toivotan, että tämä video miellyttää myös teitä, samoin kuin katsojia. Ottakaa ihmeessä kanavatilauksia ja pistäkää peukku, jakakaa, kommentoikaa. Toivon, että tälle videolle tuli mielenkiintoista settiä, paranormaalia tutkimusta ja tuloksia siitä, mitä mä sain tänä yönä. Toivon, että niitä tuli paljon. Mutta kiitos.